heipä hei! Ja siis tää on videon näittekin, niin siis tällä videolla minä esittelen tallialuetta ja minä olen siis uusi tallin omistaja ja minun nimeni on siis Isa. Joo. Ja tallilaiset ovat kotona kyllä, mutta minä olen täällä vain esittelemässä. Sanoin tallilaisille, että olen tallilla, niin, mutta teidän ei tarvitse tulla. Mutta joo, tässä siis ollaan. Ja joo. Ja Elli, minun lapseni, jäi kotiin, mutta aletaan kertomaan paikkaa. Aletaan siis tuolla. Elikkä siis täällä on tällaiset. Täällä on tarhat. Tässä on ensimmäinen tarha ja tässä on toinen tarha. Ja täällä on meidän päätalli ja täällä on sitten meidän 2 ämpäriä, kottarit ja talikko ja pieni koriste. Niin kuin täälläkin oli tällainen koriste, niin täälläkin on tällainen koriste. No niin, ja päästään sitten seuraavaan paikkaan. No, aloitetaan tästä päätallista. Ja täällä on meidän hevoset. Ja näiden nimet on Nalle, Muru ja Donna. Ja sitten meillä on täällä puolella Kaunotar, Maikki ja Sprite. Ja Sprite on siis tämän tallin paras hyppääjä. Mennään eteenpäin. Täällä sitten on kukas sinäkään olit? Kappu, Lilli. Siinä he olivat. Ja nämä molemmat ovat, tai no siis Lilli on Shettis ja Kappu on sitten Falabella. Eli Falabellalla ei voi ratsastaa, mutta sitä voisi kuitenkin ihailla. Joo. Eli täällä meillä on sitten tuo varusteiden sovittamisteline. Tuolla. Ja sitten meillä on kypäräastia, missä me tehdään kypäriä. Ja tässä on meidän harja, jolla harjaamme, jos käytävälle joutuu ylimääräistä roskaa. Täällä meillä on varustehuone. Ja meillä on siellä pokaali, harjapakki. Tuolla kotelossa on satulahuopia. Täällä asiassa on satuloita ja suitsia. Ja täällä on loimia. Meillä on siis 4 loimia täällä. Ja ne on silleen kasvoissa, että se missä on tuo monivärinen päällä, niin siinä on sellaisia ohuita loimia. Ja se jossa on ruskaa, niin siinä on sitten paksuja loimia. Eli periaatteessa niin kuin sanoisinko talviloimia ja syksyloimia. Joo. Sitten voitaisiin tulla täältä päätallista ja pois. Noin. Ja sitten me voitaisiin mennä vaikka seuraavaksi tuonne toiseen puoleen. No, mennään tälleen vierekkäin järjestyksessä. Selvä. No, mennään. Täällä on tällainen pieni rako, että jos vaikka he leikkivät piilusta, tallilaiset leikkii piilusta, niin sitten siinä on ainakin joku hyvä piilu. Joo.
Mutta mennään nyt kuitenkin kahvioon. Joo. Niin mennään sinne. Heti kun saa vaan kameran tarkennettua. No, täällä on jääkaappimme. Tällä löytyy vessa. Käydään se myöhemmin läpi. Täällä on meidän tällainen pöytä, välipelapöytä. Tämä on nyt vaan kaatunut tämä kukkaruukku. Mikä onkaan pömpelö. Ihan vaan. Ja täällä on meidän mehukannumme sekä karkkia. Erityisesti Elli tykkää näistä. Ja varsinkin noista sinisistä. Sitten meillä on täällä kahvion istuntohuoneet. Oho, Milla on jättänyt leivän pöydälle. Ja kukkakin on kaatunut, voi hyvänen aika. Täällä on meidän sohva, matto ja tässä näkyykin pöytä ja kasvi on siellä. Ja täällä on meidän sitten tällaiset laarit, mistä saa otettua näitä juttuja, mitä sitten tarvitsee. Ja tässä on lautasia ja kulhoja ja tällaisia. Täällä on myös yksi haarukka, yksi veitsi ja yksi lusikka. Joo. Ja täällä reillisessä korissa, niin siellä on vain yksi kattila ja 4 liinaa, tuollaista pöytäliinaa. Joo. Ja mennään eteenpäin. Mennään vaikka sinne vessaan. Sitten mainna. Eli tämmönen vessa on meillä. Täällä on vessapapereita. Sitten täällä on lavuaari tuolla ja vessapönttö tietenkin ja yksi vessapaperirulla tuolla. Ja sitten siellä on joku hyllykkö. En tiedä mitä siellä on. Siellä on vain joku ihmeen koiran ruoka siellä on. Joo, joku koiran ruoka. Varmaan eikä. Sitten mennään eteenpäin ja täällä on portaa ja kiertääs ne. Wow. Noin. Sitten täällä on meillä tällainen vaatehyllykkö. Täällä on meillä kaulaliina, tuossa on haalari, täällä on jotkut housut ja tollainen lämmittävä hame. Ja täällä on tällaisia mekko-lämmitystakkiuttuja. Tässä on meidän tällainen opetustiilu. Sitten matto, opetustaulu, liitutaulu. Ja sitten täällä on meillä tällainen leikkihuone, jos tulee tylsää. Tää on keinuhevonen, pehmolelu ja tallikissa mau, ei kun siis nekku. Ja sitten tuollainen puinen kauppajuttu. Tässä meillä on tällaisia jääkarhupehmojuttu. Sanoisinko patsaita nytten. Mutta juu. Ai niin, nuo riimunnarut on tuolla katolla, että ne puuttuu varustehuoneen esittelystä, mutta on kuitenkin tallessa. Joo. Mennään seuraavaan huoneeseen. Täällä. No niin, otetaan tirkkoutua sisään. Fiu. Selvä, nyt ollaan tirkkoutua sisään. Ja täällä on siis ensiapuhuone. Ja tässä on niin kuin tyyny, ensiapulaukku, sitten tuollainen hyllykkö. Tässä on sitten pehmo ja sitten se tietenkin se makujuttu. Ja täällä on meidän penkki, jossa on tällainen tyyny, että jos jaksaa vaan, niin voi myös istua täällä. Ja sitten täällä on meidän tallikissa myös, toinen tallikissa. Ja se sitten osaa lohduttaa, jos harmittaa, koska kaikki me tiedetään, että hevonen ja kissat ymmärtävät ja ihmisen tunteita ja osaavat tulkita ne. En nyt ehkä ala kemian ja muun opettajaksi. Juu. No, siinä on sitten meidän tämä talli, niin voidaan mennä seuraavaan asiaan. Ja täällä on sitten meidän tämä pesupaikka. Täällä on letkuja, alusta ja nämä seinät ja kaikki tällaiset. Ja
viimeisenä tulee sitten sellainen huippukohta, joka on tullut justiin tänne tallille. Joo, niin semmonen sitten tulee vimpona, joten kannattaa katsoa video loppuun asti. Hihi. Sitten mennään tänne. Eli tässä on meidän kenttä ja tuolla on joku vitsin norppa. Ja ei välitetä siitä. Joo, älä sitten tarkita sinne tyhmä kamera. Mutta joo, tässä on meidän kenttä. Siellä on puruja. Vähän erikoisia puruja, mutta oli vähän toista merkkiä, mitä ollaan yleensä käytetty, niin vähän erikoista. Niin, oli myös eri kauppa, mistä ostettiin, kun meni toi konkurssiin, toi Harjun seppäliike. Joo, älkää ihmetteletkö tuota nimeä. Ei kuule mitään ihmettelemistä. Mutta joo, mennään seuraavaan asiaan. Täällä on meidän koristepuu. Ja täällä on meidän toi rehuhuone. Tuolla on omenakasoja tuossa arkussa. Yritetään päästä sinne tuon hirveän ison kameran kanssa. Hihi. Täällä on siis tämä arkku. Ja tämä esiintyi Tositarina videossa. Voisi tuo kamera tulla lähemmäs. Noin, siellä on oppuja. Ja siellä on myös yksi perunakasa. Täällä on meidän heinät, mutta Milla on varastanut ne hetkeksi. Sanoi, että tuo on muka lähiaikoina. Täällä on meidän kasviksia, tällaisia kasveja. Siellä on myös vähän ruohoa, kun ne siitä tykkää. Mennään seuraavaan paikkaan. Eli tässä on estevarastoja. Työnnetään tuolta pesupaikkaa vähän, kun niin lähellä tätä estevarastoa. Täällä on tällainen puinen neste. Tällainen. Sitten täällä on tällainen. Ja sitten täällä on tällainen korkea-aste. Tämän pääsee vain Sprite, Donna ja Kaunotar. Eli Kaunotar on siis Spritein puoliso ja Sprite on siis tämän tallin paras hyppääjä. Sitten meillä jäi välistä, niin tässä on tällainen ja tuolla on sitten takana puomea. Joo. Ja ehkä mennään tän yläpuolelle. Elikäs maneesiin. Täällä ei vielä ole ollut kuin siitä puskasta, mikä ostettiin sieltä kaupasta, niin se ei riittänyt, niin pitää ostaa sitten uusi. No, mutta tässä on tämä maneesi ja saadaan vähän kameraa hyvin tänne maneesiin, niin oikein hyvin näkyy. No niin, ja tämä on sitten tällainen paikkuliini. Ja tää on aika tyhjä. Tää on vähän maalauksia. Joku on maalannut kuin minä. Täällä on jotain Vitsen lakkaakin. Joku on laittanut, en ainakaan minä taaskaan. Joo. Eli tää on vähän tyhjä, niin tää on vähän turhan päivästä näyttää. Tuolla on tommonen hieno meidän Harjun merkki. Ja tässä olikin meidän tallialueemme ja heippa! Hei! Muuten, huomasiko joku jotain? Toivottavasti ei laittanut pois. No, meillä on vielä esiteltävänä traileri ja auto. Ja se oli se huippukohta. Ja toivottavasti kaikki huomasi sen, että minä vaikeasti lopettanut videota. No niin, eli meillä on siis tässä nyt uusi korkealaatuinen traileri. Ja tästä saa sen kiinni, siis kaikki nyt tietää sen. Joo, tää on turha selitellä. Ja täällä on tämä ovi, tietty ovi. Ja yritetään saada tämä auki.
pitää vähän kahdella kädellä saada tämä auki. Niin ehkä minä hetkeksi lopetan tämän videon, kun on niin vaikeaa tämän tallennumistajan, kun on muutenkin väsynyttä, niin on kyllä vaikeaa yhdellä kädellä, niin minäpä yritän nyt kahdella kädellä, niin ootkas hetki. No niin, ja nyt ollaan saatu tämä ovi auki. Ja täällä on sitten tämä ratsastajan uloskäynti, ja täältä ei sitten kuulu hevosia ottaa pois, että ihan Ellille muistutus sinne kotisohville. Ja tässä on tämä hätäuloskäynti Marsuille. Ja kyllä, kaikki nyt sen tietää, tuolla on ruokakupit ja ehkä mennään toiselle puolelle, niin näkyy vähän paremmin. No niin, ja ollaan nyt sitten saavuttu tänne trailerin sisäpuolelle. Ja täällä on siis tämä yksi portti, niin kuin tuossa näkyykin. Ja tuolla on nuo samat ruokakupit. Mutta niitä ei nyt näy, ja ei minä jaksa. Tuolla näkyy. Hyvä. No, siellä näkyy ja tuolla on tuo ovi. Mutta tämä ei tähän jäänyt. Täällä on vielä toisella puolella sen uloskäynnin toisella puolella, silleen toisella puolella, niin tällainen ovi. Ja se on varustesäiliö. Jos vaikka on menossa kisoihin ja tarvitsee varusteita, niin sitten sinne voi laittaa ne varusteet odottamaan matkan ajaksi. No mutta minä taas avaan sillä kahdella kädellä. Noin, ja minä en tänne mahdu, mutta tällainen pieni koppi on. Tänne ei oikein varusteita mahdu, että siitä vähän valittaisin, mutta muuten oikein hyvä koppi on, mihin voi laittaa varusteet. Joo, mutta milläs kuljetetaan traileria? Eihän sitä ihan näinkään voi kuljettaa. No autolla. Täällä on siis auto. Ja tää on siis tällainen lava-auto. Ja älkää nyt höpiskö siellä mistään jormassa, se on aivan turha tyyppä. Joo. Joo, se on aivan turha tyyppä, joten älkää miettikö sitä. Joo, elikkä siis täältä löytyy tietenkin ovi, täältä lava ja lavalla on tällainen luukku. Tai tällainen, mistä sitten pääsi tänne sisään ja tälleen. Ja laitetaan sitä nyt takaisin. No niin. Ja täällä on ovi. Ja avataan se ovi. No niin. No niin. Ja täällä on nämä pinkit ja ratti tietenkin. Joo. Ja sinne mahtuu, tuolla toisella puolella ei ole ovea, mutta se on hyvä, kun sitten sinne mahtuu siihen autoon. Joo. No mutta mennään tänne auton eteen. No niin. Ja sitten täällä on tämä auton etuosa. Ja näyttää oikein hienolta. Ja tässä on muuten konepelti. Ja se on niin painava, että minä tarvitsen taas kahta kättä. No niin, nyt on saatu konepelti auki. Ja täällä on kaikki mahdolliset. Joo, tämmöiset. Ja tuolla on kaikki remmirummit ja mahtavat tällaiset tyypät. On muuten kestävä moottori. On. Joo. On. Kova. Okei. No, laitetaan sitä kiinni. Onko se nyt kiinni? Onko se nyt kiinni? Noin, nyt se on kiinni. Joo, ja hei.
tulossa ja mä lähden laulamaan.